this story is a monster. Oh hei, Barry Wheeler! Se on se Alanin manageri. Katsotaan, mennään täältä niinku 2 vuotta sitten. Hey Alice, I'm a more fish out of water in Hollywood than I ever was in the Pacific Northwest wilderness. These yuppies with their glow-in-the-dark teeth couldn't be more fake if they had 6 fingers, and everything is so fucking great all the time, even when it's in fact the opposite. More than once I've thrown up in my mouth during meetings with these movie exec jerks. Okay. Hey Alice, you're gonna think I've been replaced by an evil double, but I have joined a cult and I love it! Joking about being a cult, kind of. Blessed wellness retreat. Working with Al or the Andersons was tough sometimes, but these movie beast types are insane. My stress level... Whoa, miksi toi... Jesus, näkyykö tää video tälle? Toi teksti varppaa, kun sitä scrollaa. Working with Al or the Andersons was tough sometimes, but these movie beast types are insane. My stress levels were through the roof, but then I was tipped off about the retreat. The best decision I ever made. I have never felt this good and, well, healthy. The guy who runs this place, Chester, is a goddamn miracle worker. Not a wacko in any way. I know you think I'm full of shit. Selataan sitä taas alaspäin. Ihan mahdoton lukea, kun scrolla. I know you think I'm full of shit, but I have lost a ton of weight. You wouldn't recognize me. Chester says I'm lucky to have ended up here, that something bad would have happened to me if I'd stayed in New York. I believe him. I wasn't feeling great after everything that happened, especially after those FBC creepos wanted to chat with me, enough to turn anyone into a conspiracy nut. I hope you are good over there. Come visit anytime. West Coast is not as bad as I made it sound in my earlier mails. Your pal, Barry. Okei, eli Barry piti kuitenkin yhteyttä Aliceen, mikä on ihan kiva. Okay, checking in. Hey Alice, checking in because I haven't heard from you. Everything good back there? I've been trapped in non-stop meetings with no breaks. Open kimono, I have considered peeing in a mug, and lunches be damned. How these people ever get a movie made when all they do is sit in meetings is beyond me. No, just the pukumiehet. Ei ne, keillä on se niinku luovaisuus siinä. Okay, 6 kuukautta sitten. Hey Alice, shark circling. They now want to turn that what happened to Al into a movie and or a TV show and or get this a fucking video game. I told them to fuck off. Also, in case you hear about this from someone else, a true crime writer named Tammy Booker is working on a book about Al. I hunted down her publisher and told her we'll sue. Tammy Booker? Eiks Bookerit ollut ne 2 turistia siellä Bright Fallsissa? Kehen Saga törmäs? Juu, eiks vaan? Hitto, tän takia mun ei pitäis pitää pitkiä taukoja. Kyllä, ne oli Tammy ja Ed. Että helvetin varovaisesti pitää tsekata näitä nimiä välillä. Mä oon niin huono nimien kanssa, mä oon pahoillani. Okei, ne haluaa muuttaa niinku jopa peliksi. Miettikää, Alan Wake-peli. Ois aika insensitive. 4 kuukautta sitten. Hey Alice, everything good with you back home? Just checking in. Tried to call but couldn't reach you. You're probably just deep in your creative process. I know how you artists get when you're in the middle of your projects. Everything else disappears. If you call back and can't reach me, I'm doing whatever it is an executive producer is supposed to do. Still a mystery to me. Oh, and if you want me to help with anything business related to your exhibition, just say the word. Your pal, Barry. Okei, no kiva tietää, että Barry on vielä olemassa, mutta toi on huolestuttavaa, että Alice ei ole vastannut sille. Meillä mitään mielenkiintoista täällä. Jah, tää on kyllä käsittämätöntä, että ulkona on 30 asetta lämmintä ja mulla on pari päivää ollut semmoista ihan pientä kröhän poikasta. Miten on mahdollista? Oh? For months after Alan died, I didn't leave the apartment. Part 1, The Depths. Love is weakness. By the confusion. The shock. The guilt. Fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals.
I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. He still checks in. Even after he moved out west. Joo, Barry on kyllä siis ihan pohjimmilta oikeasti hyvä tyyppi. Kun siihen tutustutaan Alan Wake 1, niin se oikeasti vaikuttaa semmoiselta ihan siis suurisuiselta ääliöltä. Ja ehkä se on ääliö, mutta se on hyvä ääliö. Part 1 The Depths, trigger when we were close. Close intimate? Joo. Joo, niin tää selvästikin niinku tyyppailee tätä, että minkälainen se näytelmä, tai näytös olisi. Ei näytelmä. Joo, tässä on taas kuvia Scratchista. Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. Ahistavaa ajatella, että se, että jos se oikeasti on näin paljon kuvia Scratchista ja näistä teemoista sun muista laittanut tänne, niin mitenkä se, etenkin koska jos Scratch kerran oli läsnä, niin mitenkä se Dark Presence sitten tähän kaikkeen vielä vaikutti? Pystyykö se Dark Placein voima vaikuttamaan sen kautta myös tähän jotenkin? No such things as too personal. The photos are me. Miksi toi on ympyröity? The photos are me. Onko toi taas jotain muista loop-juttua? Onks nää niinku Alan käynyt täällä ennen, ympyröinyt näitä muistoksi itelleen? Yeah, I just need to show a glimpse. Make you see what's... Okei, joo, tää on sama. Make you see what's beneath the surface. Niin, tai sitten nää on... Ah? One morning, I saw a deer soar past my bedroom Peura. Window. Tuttua kuvainnollisuutta. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Toi taas toi mulla heti Saagan ja sen tyttären mieleen. Part 2 the comeback. Weakness is clarity. Eli jonkin aikaa Alice ei pystynyt tekemään mitään, kunnes lopulta sitten tää peuran näkeminen, sen tytön näkeminen, sai sen taas nousemaan. Niin kuin, että hei, nyt mä alan tekemään, nyt löytyy moti, nyt ampastiin sängystä ylös. Mä haluan katsoa yhden jutun. Mikä toi paita Alicella oli? NSVA. Siinä on pöllön kuva. No. One morning, NSVA. No siis toi pöllö siinä osuu enemmänkin. Mä aluksi katsoin, että onko se niinku Deerfest? 21st annual Deerfest tai jotain, mutta niin no, ei se nyt ehkä ole järkeä, että sillä semmonen paita olisi. Ellei se olisi ostanut Deerfest-paidan joskus silloin, kun se oli Bright Fallsissa ja se on ollut vaan sen matkaa tavaroissa. Mut mitä toi NSVA meinaa? Tää on part 3, The Search. Clarity is purpose. In the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and found. Joo, tässä vaiheessa Scratch ei oo näkynyt vielä. Se on ollut vain yksin. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Eli yhtäkkiä varjot alkoi kiinnostaa sitä. Kävikö siinä niin, että lopulta kun se älys, mitä se halusi löytää, niin niistä varjoista se lopulta löysi sen, mutta se olikin Scratch?
Mitä tässä lukee? Ei, sama juttu. The photos are me. Onko toi jotenkin niinku liian niinku, kirjaimellisesti ton? Vai onko toi jotakin, että niinku Alicen kirjoituksia vaan, että minä olen nämä valokuvat, tämä show on minä. Se on minun luomus, se on osa minua tai jotain tällaista. Nyt siellä on sitä paitaa päällä enää. Ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. The dark place, the art of Alice Wake. Okei, eli Psycho Dark Place kautta Dark Presence Alicesta otteen siksi, koska se alkoi niin etsimästä ja sitä kautta se onnistui tuomaan se jonnekin muualle. Hyvin mahdollista, eiks vaan? No boundaries be ruthless connection. Through pain, connection, then pain through, eiku through, joo, se on lyhennetty. Connection through pain through love. Okei, ota, sorry, on yksi juttu, minkä mä haluan varmistaa vielä. Part for the realization, purpose is strength. Joo, se lopulta löysi, se halusi alkaa etsimään. Sitä kautta se varmaan löysi scratchin. Mennään se äkkiä kattoo, nää on tosi tuoreita maileja, joo, niinku nää on 2 years ago, elikkä, joo, 2021 tälle. Se taisi olla 2017, kun Alice kävi Oldest Housessa. Eli, milloin Alice aloitti tän projektin? Meillä on se video täällä. Pikku hetki, mä katon, jos tässä on mitään fiksua. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Alan was back. Haunting me. Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. My nightmare is caught on film. And this is the focus of my new exhibition. Okei, hyvä. Kyllä. Olettaen nyt, että Alice, kun me nähtiin se toi äskeinen video, niin oletettavasti, että se on niinku tehty vähän aikaa sitten. 2023. Ota, nyt mua häiritsee noitten sähköpostien ajankohdat, mutta niillä ei välttämättä siis ole tämän kanssa mitään tekemistä. Nehän on vaan niinku Barryn lähettämiä juttuja. Alice ei vaan sitten ole vastaillut. Se on ollut uppoutuneena luovaan prosessiinsa. Tuossa on green herpi päällä, tuossa laukku ei voi avaa. Eli 2023 Alice sanoo, että 6 vuotta sitten Alan ilmestyi
yhtäkkiä takaisin. Se olisi silloin 2017. 2017 Alice kävi FBC:n päämajassa haastattelussa, jolloinka Oceanview Motelliin ilmestyi se symboli. Ja sen jälkeen Alice alkoi kuulemaan Alanin kirjoituskoneen ääniä, ja sen jälkeen se alkoi näkemään Alania, joka oli Alan, mutta se oli hirviö. Tämä siis tarkoittaa, että ei, se Alan, mikä silloin ilmestyi, ei ollut vaan niin kuin, oh hei Alice, tulin himaa, tehdään ruokaa, mutta mä oon vähän evil välillä. Se ei ollut sitä, vaan se alkoi näkemään sitä siellä täällä. Se silloin, kai siis jo 6 vuotta sitten, tai vähän aikaa sen jälkeen, jossain siinä 6 vuoden aikana, se alkoi laittamaan näitä kameroita sun muita pitkin tätä sen kämppää, ja alkoi sitten ottaa kuvia tästä Scratchista, kun se ilmestyi. Eli kaikki tämä, mitä me nyt ollaan nähty, on tainnut olla vuosien työn tulos, jonka tämän, ei nyt ehkä lopputulos, mutta tämänhetkinen tilanne me nähdään nytte, ainakin silleen, mitenkä Dark Place sen meille näyttää. Tää on mun teoriani nytte. Joo, hei. Ja kato, tossa toi symboli taas on. Onks toi se ovi, mikä me nähtiin aikaisemmin? Ja se johtaa taas vaan tänne? No, onko siinä Return? The full manuscript of a novel. Siinä se on, noni. Return. No mitä me nyt tehdään tällä? A horror story miten about the tehdään? Dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch, a monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in. Try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Scratch? No! No toihan oli pommi. Eli onks tää nyt se sama versio taas vai? Okei, arva mitä? Kuunnellaan tää. Mä kasaan mun ajatukset sillä aika. Just the beginning. Only the ending. Winding
Siis kaipa toi oli sama versio vieläkin. Ellei siellä ole jotain yksittäisiä sanoja siellä täällä muuttunut, mä en muista niitä kaikkia ulkoa. Eli ne eli nyt reaaliajassa, kun Saga oli jo tullut Bright Fallsiin, niin Dark Placeissa oleva Alan alkoi uudelleen kirjoittamaan Returnia, mustaamaan sieltä sanoja, raaputtamaan juttuja pois. Me ollaan nähty niitä sivuja. Eli Dark Placeissa estääkseen Scratchia pääsemästä pois, Alan rupesi nopeasti uudelleen kirjoittamaan, niin nopeasti kuin se suinkin voi, koska se joutuu silti pysymään sen Scratchin kirjoittaman Returnin niin kuin rajojen sisällä. Se alkoi kirjoittamaan Saagasta itselleen auttajaa. Eli onko se, että Andersonit on yhtäkkiä Saagan sukua, se, että Logan mukamas olisikin kuollut? Onko tämä kaikki Alanin kirjoituksia? Onko ihan vaan se, että Logan on nyt vaarassa, vaan motivaatiota tehdä Saagasta sankari? Mutta sen, niin, siis sen sijaan, että kun mä aluksi mietin, että ne raavitut ja mustatut sanat olisi ollut Scratchin aikasanoksia tehdä siitä niin kuin tarinasta kamalampi, tehdä asioista vaikeampaa, niin nähtävästi se onkin ollut Alanin tekosia. Mutta tää on nyt toinen kerta, kun me ollaan nähty toi visuaali, että Scratch tulee ja ampuu Alania päähän. Mutta meinaako se että Alan vaan lentää taas takas? Se lentää taas taakse, se luuppaa taas, ja toi on vaan siis asia, mitä Scratch yrittää tehdä, että se yrittää estää sitä kirjoittamasta sitä niin kuin loppuun niin, että Scratch häviäisi tai jotain. Se estää sitä. Että lopeta nyt se vitun kirjoittaminen. Seinilläkin lukee kaikkialla, että lopeta kirjoittaminen, don't write. Ne varjot huutelee, you're in my story. Joo, Alan pistää kampoihin, Scratch yrittää estää sitä. Mutta kuka vittu siellä tosimaailmassa sitten on? Kuka se Alan siellä on? Onko se joku projisoitu versio? Vai onko se joku lopulta onnistunut versio? Holy shit! Ai vittu. Noniin, loopi. Holy fuck, tää peli on kyllä yks mind fuck! The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Eli mitä me nyt tehdään? Lähetään sinne ja ammutaan sitä päähän? Ammutaan toisemme päähän maailman kaikkeuden hamaa loppuun asti? One that would get me ahead of Scratch. Ahead of Scratch. Part 3. Return. Obsession. Things were getting worse at home. Alice's art project had consumed the apartment. She was obsessed with darkness, with finding the truth. All she would find was Scratch. I had to get to the writer's room behind my study's door. I needed the truth too. I needed return. Closer and closer. Scratch is also closer. No. Right. Sehän se aina on. Kirjoita. Onks tää radiossa jotain uutta? Se on tommonen usva tossa päällä. Uhels mä sanon. No ei mitään muuta kuin pistetään sormet töihin sitten. Zane has said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to two murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. Ja taas me mennään kirjoittamaan sitä initiationin. Oh my god, se on vaikeeta olla kirjailija. Mut jos se juoni ei toimi, se ei toimi. Kirjoita se uusiksi. Keksi jotain uutta. Mutta ehkä Zane osais kans vastata vähän lisää meidän kysymyksiä. Masks. Mutta musta jotenkin tuntuu, että
Pitäisiköhän meidän tässä vaiheessa vaihtaa taas saagaa? Niinku you know. Tasaisesti. Molemmat puolet pitää kuulla. Oliks Alanista aina kuvatos? Ehkä sit oli. Niinku nää muut naamat ainakin on tuttuja. Kiva nähdä sä tolleen hymyilemässä, että hei, kaikki on hyvin. Ei edes oo mitään pimeitä paikkoja tai pimeitä ajatuksia tai pimeitä juttuja muutenkaan. Missään ei oo pimeä. Oho. Juman kautta lattia vähän tulvi. Oh, wow. No hei, joo kyllä. Mä haluun tässä vaiheessa vaihtaa takaisin saaga. Tää tuntuu, että tää oli nyt hyvä etappi taas jättää tää Alanin touhu. Jep. Meillä on nyt selkeä lähtökohta tästä, me mennään juttelemaan Zeinille. Molemmat puolet näistä herättää aina kysymyksiä, me missään nimessä koskaan olla samalla viivalla molempien kanssa. Vaihdetaan todellisuutta. Saagalla on se klikkeri. Se FBC ei saa saada sitä. Koska ne hullut alkaa vaan tekemään sillä kokeita ja saa ties mitä tuhoa aikaiseksi, puhumattakaan se, että me ei päästä käsiksi. Hei Saaga, siitä on pitkä aika. Olihan se nyt meillä oikeasti täällä. Joo, kyllä, the clicker. Yes, on se. We got it. Okei, ja FBC vei meidän kamat. Seinillä verta vieläkin. Missä Casey on? Go to the Valhalla Nursing Home in the Bright Halls Woods. Hei, ehkä me voitais tehdä semmonen pien temppu, että ennen kuin lähdetään tonne uudelle alueelle löytämään taas uusia asioita, mitä ihmetellä, niin me voitais piipahtaa siellä Cauldron Lakein ympäristössä, koska me ollaan saatu lisää näitä nukkeja nytte. Siellähän on nimittäin paikkoja, mitä me ei olla vielä tutkittu. Siellä on rituaaliympyröitä, ainakin yksi, mitä me ei pystytty tekemään, jos mä oikein muistan. Hitto, kun se ei aina hypätä tonne. Mä haluun... Okei, Se ei vaan anna katsoa sinne. Mutta piipahetaan siellä kuitenkin. Kuten aina, mä vaan leikkelen nämä hommat pois, jos sieltä ei mitään hyödyllistä tule. Teidän ei tarvi liikaa katsoa kaikkea turhaa juoksentelua, ellei mulla ole mukamassa jotain tosi mielenkiintoista sanottavaa. Ja Cauldron Lake. Se olikin nope. No niin, katsotaas. Nää ympyröidyt paikat oli vaan semmosia mielenkiintoisia spotteja, eiks vaan? Tuolla on... Mikä merkki toi on? No täällä ainakin joo, kato, täällä on kulttistasheja, täällä on containereita, mitä me ollaan tutkittu. Me saadaan screwdriverilla toi auki. Juju, tää oli ihan hyvä juttu. Nää oli vaan mielenkiintoisia paikkoja. Joo, se on se FBC:n ihme tutkinta-asema. Point of interesti. Se yksi rituaaliympyrä, mitä me ei pystytty selvittämään, taisi olla justissa tuolla Witchfinder Stationilla, eiks vaan? Me ei tonne päästä, tarvitaan ne boltcutterit tonne. Okei. No lähdetään juokse. Mennään tonne asti. Mä oon hiljalleen särpinyt tätä ahmaolutta tässä ja... Tää on oikeesti aika nice. Tää on tämmöstä suht huoneen lämpöstä vielä ja tää ei potki ollenkaan vasta. Tosi tommonen raikas loppujen lopuksi, kun se makuhan tietenkin hieman muuttuu sitä myötä, kun se on auki tossa pöydällä. Sitten hiljakseen siinä siemailet. Toi oli hinta oli 3,65 € tölkki, eli toi todellakaan ei ole mikään semmonen bisse, mitä ostetaan lava ja vedetään hirveet kännit sillä, ellei sulla ole ihan pirusti liitua millä piirtää. Niinku, kuka minä olen kieltämään. Mutta tää olisi nimensä mukaan aivan loistava saunassa tai heti saunan jälkeen sitten vaikka ihan jääkaappi kylmänä. Uhu. Mut tosi hyvä makuna.
Edelleenkään ei siinä ole mitään oikeastaan eksoottista. Siellä ei ole mitään semmoisia niinku vieraita tai yllättäviä makuja. Ei minkäänlaista hedelmäisyyttä, mikä tuntuu olevan semmoinen, mitä löytyy helposti, jos on vähänkään semmoinen, miten se sanoisi, hienomman oloinen olut. Yleensä siellä, ipoissa maistuu ties mikä, mutta mä vihaan ipoja muutenkin. Mutta usein kun on joku olut, missä sanotaan, että se on raikas tai jotain siihen suuntaan. Niitä sanoja on miljoonia, mitä ne käyttää. Ne melkein aina tuntuu, että sieltä pitää löytyä se joku hedelmäisyys, jos on vähänkään joku eksoottinen. Blankki. Blankki on hyvää olutta. Erityisesti siis Hanasta baarissa, sitä Blankin omasta korkeasta lasista. Se on todella hyvää. Mutta siinä maistuu, siinä on joku mun mielestä semmoinen hedelmäinen sivumaku, mikä ei johdu siitä, että siellä on sitrua tai limeä. Luonnollisesti ne vaan vahvistaa sitä. Mutta tuntuu, että se on tosi usein, kun sä ottat joku erikoisoluen, niin siinä on väkisinkin tunnettu joku vähän hedelmäinen juttu. No tässä ei ole sitä, mikä on ihan kiva. Tietenkin en mä ole todellakaan maistanut läheskään kaikkia hienoja oluita, ja mä saatan oikeasti puhua vaan perseestäni, ja mulla on osunut vaan semmosia oluita sitten kohdalle. Rock, rock, tree, are you bright enough? Rock, rock, tree. Kivi, kivi, puu. Are you bright enough? Onko toi sipsipussi? BBQ beef? Ei. Ei oo. Kuivaliha. Rock rock tree. Huh? Is this math? Meillä on 3 + 3, se on 6. Hei! 3 + 3. Rock. Oh, shit. Hetkinen, onko se niiden kulmien... Niinku... Onko se niiden kulmien määrä? Ei, mä mietin, jos siinä olisi ollut symboleita, niin... Mä mietin, että kivi, olisiko se ollut niinku kolmio, ja sitten olisi ollut toi niinku 2 kolmio päällekkäin, mikä on vähän niinku puu. Rock, rock, tree. 3 + 3 = 6. Jaa, mutta... Rock, rock, tree. Mitä perkele? Kato. Okei, 6 + 2, eli hetkinen, onko se niinku 6, 6, 8? Ei. Onko täällä vielä jossakin joku toinen kivi, missä on joku laskutoimitus? Oh, ei kun hetkinen. Are you bright enough? Toinen noista on selvästi kirkkaampi. Elikkä onko se 3, 3, 2? Ootas nyt, onko se... Onko tässä nyt meeminä jotenkin se, että... Koska 3 + 3 = 6. Ja siihen +2. Niinku, onks tää nyt se joku vinkki? Pitäisikö täällä jossakin olla vielä joku... Puuttuuko tästä nyt yksi numero? Oh-oh. Oi vittu. Ei kukaan teistä sattus tietää ratkaisua tähän. Se siitä seuraava. Shit. Oh! Et sä nyt... Oh! Totkesin suoraan sun juttus. Hups! Hups! Oh, hit! Seinä tiellä.
Okay. I think that's all of them. Yhtäkkiä ilmestyy tommonen patikkaporukka paikalle, vaikka mä yritän vaan selvittää putsleja täällä kaikessa rauhassa. Come on! Mitä hittoa? Mikäs paikka tämä oikein? Het. More of those rhymes. Wow. Okei. Okay. Tää oli vahinko. What have we got? Tää taitaa olla taukopaikka. Mikäs tää? Guests Miriam and Matt, thanks for the lovely hike. Patty? Patty. Came down from NYC and loved every minute of the trip. Laurie and Bob, these pads have seen better days. Kev, nice views you got there. Mr. Lockhart, may I suggest adding some nice rest stops along the way. Camping do's and don'ts from your friendly park ranger. Do, hike and enjoy the scenery, set up your tent, enjoy a nice meal, relax. Don't, chop down trees, leave your trash behind, be loud and obnoxious, start a forest fire. And remember, always have fun. Mutta entäs jos mun hauska on olla jäätävä pyromaani ja ottaa tuhopolttoja, entäs jos? Okei, täällä on varmaan... Hetkinen, Bright in... Oh, Vena, ei kai! Oiskohan mahdollista, että kun mä pistän tän päälle, niin joku asia selviää. Haa? Ehkä... Tai... Ehkä ei... Hei! The Cult of the Tree. Children in Bright Falls all grew up hearing stories about the Cult of the Tree. Feral maniacs living in the woods. Satanists chanting, "We watch in the night," as they perform blood sacrifices in the forests. Or things not quite human lurking in the dark. There were many versions of the story, but they all shared one important element. Danger in the dark, in the woods. Somewhere among all the urban legends lay a secret truth. The real identity of the cultists prowling in the woods. Real faces hid behind the masks. Real hands held the knives. Real people fulfilling a grim purpose. The forest was not safe. People were right to keep their children away from the trees. Jaa. Verinen kirves! Puuttuu vielä hankiminen ajovaimoja, lapset. Mä nyt takerun ihan kypällä tähän Saamarin stashiin. Rock Rock Tree. Ei ole muita, mitä vittua se voi meinata? Hei, mä luovutan. Mä katon mikä se vastaus on. Siitä mä ainakin tietää mikä se on. Mitä? Mä en kattonut sitä vastausta vielä, siis sitä loppukoodia, mutta täällä on kolmas kirja, niinku numero jossain. Koska täältä olisi niinku loistava näköala. Nää päästää tän huokasu äänen, kun sä laitat tän valon niihin. Me... Tuolla! Mitä vittua, miksi se on täällä? Okei, no tää on niinku tämmöisessä vittupääkulmassa. Tää pitää katsoa jostain ihan tietystä asennosta. Ootas nyt. 7. Se on 7 jotain. Onko siihen osa jossain täällä muualla? What the fuck? Mikä toi on? Pitäis katsoa tuolta jostain... Pääseks mä edes tohon ylös? Pitäisikö mennä tonne? No täältä ylhäältä sitä ei edes näe. Mulla ei ole harmainta aavistusta, mikä ton pitäisi olla. Häh? -2? Mistä helvetin kulmasta tää muka kattoo sitä? Siis nyt mä katsoin jo, että mikä sen siis pitäisi olla. Tässä kuvassa, mitä mä katson, se on selvästi -2. Se ei oo tommonen, mitä se tossa on. Onks tää...
Voiko tää olla bugi? Mä en mielestäni oo hullu. Okei, eli... Rock, rock, tree, eli toi on miinus kakkonen. Joten... Elikkä tää on viis. Elikkä meillä on toi kivi on kutonen, tää on vitonen. Ja toi on kasi. 6, 5, 8. Wow, thanks. Okay, hey, are you one of us or one of them? One of us. Joo, oh, kiitos, joo, kiitos. Noin. Hei, nyt ihan oikeesti, siis please kertokaa mulle, jos mä nyt mukaan tein jotain väärin. Koska tänne ylös ei pääse, ei sitä niinku saa mihinkään kulmaa. Ja kun mä nyt katson tätä kuvaa, niin se seisoo tässä katsomassa sitä. Se on siinä kuvassa, se on selvästi -2. Fucking weird, man. What the fuck, man? Hyvä. Sitten loruihin. Oh god. Osu nyt siihen saakka. Please. Ei sitten. Pidä tunkkis. Oh. Next. Suteita on monta. No ilman koste pelkää teitä. Mitä vittua toi kamera tekee? Tos, au. Ah, se poukkoili tohon justiinsa mättään taakse, niin sitä ei nähdä. Good job, Saga. Now keep moving. Hyvä. Pysty saman tien vähän purkamaan tossa. Tästä oli. Noni, nyt joku helppo loru. Kumpi ja kampi tappeli, kumpi voitti? A mother crow sits in her nest, guarding her babies, doing her best. To protect her home from the beast coming to feast, but only a hero brave of heart can keep the two apart. Okei. To protect her home from the beast coming to feast. The beast. Okei, babies. Mother crow sits in her nest. Guarding her baby is doing her best. Mother crow. Meillähän oli crow tossa. Ja sitten... To protect her home from the beast coming to feast. But only a hero brave of heart can keep the two apart. Okei, hero tänne. Meillähän oli hero. Noin. Ja sitten se beast johonkin. Metsä tai toi talo ehkä. Varmaan tää... Olisiko tää niinku... meillä on monster. Oh. Ei tohon. That's not right. Ei tohonkaan. That's not right. Siinä! No niin, nyt Wolf oli se monster tai beast. Ai. Hyvä. Okei. Harakat huuta. Karhu? Tai susia jos se. Okei, nyt meidän pitää löytää se charmi, mikä spavnas. Ja täällä on näitä mustia jälkiä. Juu. Näinhän se selviää. Mikäs? Okei, siinä on vaan heikko kohta leijuu ilmassa. Eihän siinä antaa heikon kohan leijua. Katsotaan sitä äkkiä. Odota hetki, susihukkanen. Hei, weak spot. Ah, voi ei.
Ah, tää taitaa olla vaan ääni, mikä me kuullaan. Huh. Lots of charms lying around here. Ah, ja kato, se on niinku... Se on niinku linnunpönttö. Ouu, sieltä se tulee! Noni. Eikä tää weak spotti tässä oo sun. Ois se voinu olla. Okei. Okay. Where are you, bitch? Siellä! Osu. Ups. Ihan noin hyvä ohjautuvuus niissä ei taida olla. Täältä. Ei! Oi saakeli! Nää on vittumaisia! Ai, noitten väistäminenkin on kyllä yhtä saatanaa. Niillä on niin pitkä toi hyökkäys, jos sä väistät liian aikaisin, niin se ehtii käpälöidä sua vielä. Okei, sitten. Meillä oli vielä... Tuolla on yksi screwdriver-paikka. Hyvä, kiitos. Voisi lataa tän muuten valmiiksi. Se on ikävä siinä vaiheessa, kun kolme äijää kirveitten kanssa juoksee kohti. Niin kun, hei, voitte kuolla niin semmonen herrasmies-sääntöjuttu, että venatkaa, että mä lataan tän. No niin, sit meillä oli vielä jossain. Me tehtiin yksi putsle tossa, mutta toi, oliko se nyt niin, että toi Witchfinder Stationilla taisi olla se yksi, mitä me ei olla vielä tehty, se loru? Aha, täällä. Witchfinder Station 2, Streamside 1, Cauldron Lake Rental Cabins 1. 4. Vaan 4, niinkö? Ja yksi niistä on Witchfinder Station, yksi on Rental Cabineillä. 2 pitäisi olla Witchfinder... Ei, kun Venä, joo, nyt mä muistan, mä en löytänyt sitä toista ikinä. Sehän se juttu taisi olla. No hei, oota, mä pystyn nyt muuten lisäämään sen. Aha, mun pitää tietenkin lisätä tää tänne seinälle. Olis pitänyt tehdä tää ensimmäisenä. Nursery Rhymes, näin. Joo, kato, nyt mulla on täällä uusi. Hyvä, mä voin nyt lisätä tän tänne. Cauldron Lake Rhymeihin. Elikkä the location... Ah, tossa, joo, tossa näkyy tuo location, Streamside. Ah, no okei, okay, multa... Joo, siinä tapauksessa se yksi niistä on tuolla rental cabinien luona. Minne me ei päästä vielä täällä. Hyvä. Mutta siinä äsken näkyi niitä spotteja enemmän, ellei siihen tuu vaan joku semmonen... Tässä, kato, siellä näkyy 2 vielä. Ellei siihen tuu sitten joku loppuyhteenveto tai jotain. Paitsi että se sanoo, että täällä Witch... Mikä vittu tää nyt oli? ootas niin. Witchfinder Station. Siinä lukee, että tuolla pitäisi olla 2, mutta siellä näkyy vaan 1. Joten ehkä homma selviää, kun päästään lopulta tuonne rental cabinelle joskus. Toi merkkas overlappi ja toi logo tuolla. Siinä tapauksessa... So far, me ollaan tehty täällä kaikki, mitä me voidaan. Ainakin, mitä nyt tulee mieleen. Joten, mä lähden nyt takaisin tonne autolle. Ja seivaan. Seivaan ennen sitä. Ja ensi kerralla sitten me lähdetään sinne Valhalla Nursing Home puhumaan Odinille ja Thorille. Ja koitetaan saada vähän selkoa tohon klikkerihommaan, miten me voidaan käyttää sitä.